Sinne siis olisi tarkoitus mennä. Pieto lähtee laukkaan tuonne Lonnan saarelle ja siellä sitten kuvataan. Nyt etsii tää ruokapaikkaa tässä sun piknikin ihan lähellä, niin lähdetään sitä metsästämään. En mennytkään sitten tuonne Subwayhin, vaan matkan varrella löysin iguanan. Itästä tarttu matkaan sitten Cesar Salatti. Vai vettää vai? Jättää. Joo, mä ajattelin 600 miljoonaa tuolla. Niin. Mä kuvaan vaan. 29 metriä päätin. Ei, mä ajattelin 600 miljoonaa. Tossa. Kiitos. Järjestäjille. Kiitoksia teille järjestäjälle. Organisaattoreille kiitoksia. Jälleen kerran. Joo. Ja tässä. Mut hei, mahtavaa, kun saatiin tällainen ilma. Ja teitä oli tällainen joukko. Muutama Nikonistikin uskaltautui mukaan.